Hyvää päivää kaikille teet todellaisia ja tervetuloa taas katsomaan minun Crash Bandicoot läpi peluutani. Tällä kertaa meillä on ensimmäisenä mappina tästä, heti kun Crash on kivennyt tämän jättimäisen vesiputouksen. Ei vittu. Ripperu, joo, mutta nyt vaan mennään. Ja minä sain tällaisen uuden hienon PC-peliohjaimen, että nyt tämän pitäisi sujua vähän paremmin. Ja siinä se ruu on. Tää on nyt sen alle puhin ruu. Se tuli mielisairaaksi kaiken sen paskan jälkeen, mitä se koki niiden Tiikeri ja Nalle Puhin ja Nasun seurassa. Koska ne oli sellaisia vitun hulluja. Muuten Nalle Puh-pelejä ei oo olemassa. Miksi ei ole Nalle Puhten videopeliä? Tai no on varmaan, mutta se on ihan paska. Kyllähän niinku... Mä en ymmärrä. DuckTalesista on hyvä peli. Miksei Nalle Puhista? Mä vaadin Nalle Puh-pelin. Ja ei... Muuten toi ton Ripperuun kuva tuolla yläkulmassa, niin... On hauskan näköinen. Ei pysähy! Voi vittu! Yes muuten! Yes! Oho, sehän kävi hyvällä tuurilla. Se lähti lipuun siivit. Noni. Eikä, se olisi pitänyt olla vähän nopeampi. Noni nyt. Noni, mene sinne. Eikä! Vittu. Heti kun se tulee tähän. Eikä, noni. Ja se on alusta. Tää on kyllä anteeksi antamaton bossi. Mulla on ikävä papu. Se oli niin ihana helppo. 3 iskua päähän ja se oli siinä. No, viisaat ihmiset sanovat. Mielisairaat kengurut on vaikeampi tappaa kuin läskit miehet. Niinku ihan oikeesti. Ja noni, nyt se. Tää on kyllä niin helppo periaatteessa. Sä vaan voit kämppiä täällä. Ja sitten ottaa toston ja... Noni, mä hoidin sen. Ihan vitun helppo. Mut niinku... Ei toi Crashin voitonhuuto. Jiihaa! Se on kyllä vitun kultane. Joo, mut me tehtiin se. Se oli hauskaa ja kyllä se tällä uudella ohjaimella onnistuu. Minä sain myöskin uudet kuulokkeet, mutta... En nyt jaksa niitä kovin paljon tässä mainostella. Heitän vain quicksavein, koska me saimme edistystä ja menemme The Lost Cityin. Ja mä pyrin nyt, että mä vähän vähemmän käytän, koska mulla on tää ohjain ja... Mulla ei oo mitään tekosyitä enää. Koska nyt tän pitäisi olla ihan Walk in the Park. Niinku tää... Mä kokeilin tätä aika pitkälti, niinku kaikki ne mapit, mitä mä olin jo pelannut. Tässä aiemmin. Tän läpipelun aikana pelasin läpi ja... Kyllä se toimi, mä voin sanoa, kyllä se toimi. Toimi hyvin. Ja... Mä niin tykkään tästä. Tää on oikeesti hyvä mappi. Tää näyttää kivalle. Nää temppelimapit. Tulee mitä helvettiä! Okei, mitä vittua? Miksi? Haloo? Toimi. Noni. Mun ohjain meni äsken sekasin, että just that you know. En tiedä miksi. Joo, mutta tästä saa helttiä. Se on hyvä asia. Ja omppuja, sekin on todellakin hyvä asia. Otetaanpa ne. Ei, siinä oli äsken 69. Freeze frame that shit. Ja noni, pitää heittää quick save, koska saimme elämiä. Mut mä pyrin kyllä kuolemaan olisimaan vähän tän pelin aikana nytten, koska nyt se on vaan noloa. Mulla ei oo mitään tekosyytä. Ja tässä on lepakoita. Kyllä tässä on niin paljon erilaisia vihollisia tässä pelissä. Ja ne tulee tolleen niinku, että sun pitää mennä aina matalaksi. Tää on niinku tällainen mappi, että tää perustuu niinku... ajoitukseen. Se on niinku tän mapin juttu. Et niinku pitää aina ajoittaa, et... Voi vittu. Et oo tosissas, no. Voi paska.
ette nähneet. Mä halusin säilyttää mun elämät, mä en sais niitä enää uudestaan ja toi nyt oli niin turhan takia, en mä edes ota sitä tällä kertaa. Se on vaan lisäomppui, ei kukaan tarvii lisäomppui. No niin, ja me saatiin se muija taas. Crashin muija. No niin, fuck that place, me mennään vaan suoraan. No niin, ja siitä ja checkpoint. Awesome. Hienoa. Olen tyytyväinen. Ja siitä, hyvä. Eikä mä... Yes! Crashin voltit kannattivat, hyvä homma. Ja siitä vaan eteenpäin. Ja tässä on taas lisää lepakoit. Tää on niinku tällä, että tässä pitää odottaa. Ja niinku silleen vähän niinku pysyä rytmissä periaatteessa. Ja se on niinku se tän juttu. Ja mä muuten, kun mä mietin sitä ihme bossujuttua, mikä oli siinä vähän aikaa sitten tässä pelissä, niin kun mä pelasin niitä mappeja uudestaan, niin kun nyt, mitä helvettiä? Siis leijuksi platformi ilmassa. Vai miten toi muka tapahtui? Olen pahoillani, mutta mä haluun mun elämän takaisin, koska toi oli bullshittia. Niinku, se oli... Kaikki tällaiset Subway Surfersit ja tällaiset, niin ne on periaatteessa ihan samanlaisia vielä tänäkin päivänä, kuin se yksi mappi. Tai no, tässä on varmaan muitakin sellaisia, mutta mä voin sanoa, se oli tällä kontrollerilla ihan loistava mappi, niinku... Se oli niistä kaikista ihan paras. Noniin, mennään. Apua! Varo lepakoita. Ja tossa oli tollanen salamanteri. Me törmättiin tollaseen näköjään jo aikaisemminkin, mutta... Mitä? Crash meni pylvään sisälle. Unohdetaanpa se. Ja sieltä saatiin toinen muija. Hyvä homma. Ja mites tää salamanteri tapetaan? Siinä oli joku jippo. Mun muistaakseni. Aa, sen päälle... Joo, sen päälle voi vaan talloa. Muuta sille ei voi tehdä. Ja checkpointti, se on hyvä. Ja tässä on tällainen... Ei vittu, tää on kyllä maailman tyhmi vihollinen. Niinku ihan oikeesti. Niinku se on tollain hyppivä vitun liskoapina. Ja se on se... Ja meidän ihan tossa edessä. Ja se voi niinku... Se on ihan tossa meidän edessä, ja siellä on ihan selvästi kädet ja jalat, mutta se ei niinku voi tappaa meitä, niin se on niin hauska. Noni. Ja sit se hyppi meidän yli. Me ollaan osa sen sirkusesitystä. Hoi! Katsokaa, kun hän hyppää. Kahdella jalalla seisovan bändikuutin yli. Hui, hui, hui. Kattokaa nyt sitä sosiaan. I'm gonna get you! No, I'm not! Ja tuolla on taas uusi heltti, mutta mä en taida ottaa sitä. Ja Crash heittelee omenaa. Minne se meni? Aa! Tuonne. Ja no niin. Tossa ei oikein tarvittu ajoitusta, mutta... Nyt alkaa taas kiipeäminen. Mikä on ihan loistavaa. Sillä sitä tässä pelissä ei olekaan tarpeeksi. Ja no niin. Up the hill with the rhythm. Mä voin kuvitella, miten huonoita olisi jollekin, joka... En niinku yhtään ymmärrä rytmiä. Ja siitä taatiin checkpointti. Loistavaa. Mahtavaa. Ellei jopa ihmeellistä. Ei sentään. Ja tässä on kyllä niin tällaiset ihanat musat. Pakko rakastaa. Ja nyt on kyllä jo aika perkele. No, ja sit Crash vaan jää siellä jossain. No, well, too bad. Se on niinku sille ihan... Se ei vaan anna vittujakaan. Ja sen takia mä tykkään siitä niin paljon. Crash ei anna vittuikaan. Niinku Mario antaa. Se antaa Peachin vittuja. Mut Crash on vaan... Fuck everyone. Tässä silloin se sen Pamela Anderson, mut... Ei ketään muut. Mikä helvetti! Se on punainen tollanen. Mitä se tekee? Moi! Älä tule! Ei vittu!
Oi jumalauta. Vittu sä oot toivoton. Kattokaa niistä. Moi, Juke. Voi vittu, se jukettikin meitä. No, mä seivasin tähän, onneksi. Elikkä mun pitää varmaan mennä tänne näin piiloon. Ettei se saa napattua. Missä mä oon? Tässä. Hei, mä oon täällä näin, idiotti. Se on kyllä hidas. Ja vitun hidas. Kato nyt, kun se pomppii. Se on niin toivoton, saatana. Niin kuin, jos Ripperu oli kenguru ja se pomppi ja se oli vittu pienempi kuin toi, niin mikä helvetti toi on? Ja se oli vielä vihreä kenguru, niin kuin Avataris, ja Crash taas heittelee siellä. Elikkä se tarkoittaa, että meidän pitää mennä. Ja tässä on kyllä... Oho! Siinä oli kyllä fysiikoita kerrakseen, ja ne kyllä panivat kerrassaan perseeseen nytte. No niin, mennäänpä tänne. Kyllä sitä on kiva jekuttaa. Tää on oikeastaan ainoa bossi tähän, eiku siis mikä tahansa vihollinen tässä pelissä, joka on hyökännyt niinku suoraan sua kohti. Niinku ihan oikeesti. Se on special. Noni, meppä nyt siihen. Mä tykkään näistä fysiikoista, että se niinku heiluu silleen. Wow! Niinku. Wow! Ja sit saa Helen, kiva homma. Ei. Siellä on toinen tolla, se on se. I'm gonna get you! I'm gonna get you! Se on niin valmis. I'm gonna get you! Se vaan tuollaisessa suorassa purttiasennossa, että nyt tänään lähtee. Ja huomen tulee. Antaa mennä, antaa mennä. Noni. Okei. Se ei ollut se juttu, mitä piti tehdä. Elikkä, mitäs tässä nyt pitäisi oikeastaan tehdä? No, kokeillaan nyt sitten, että jos se tulee tänne. Tulee! Kato vaan perkelettä. No. Jaha, se jäi nyt sitten siihen. Voi vittu! Tee nyt jotain! Hei! Mitä sä teet? Saatanan vittu. Miksi ei toinen voi mennä? Mitä vi... Se kääntää! Se liikerataa ilmassa. Mitä vittua? Niinku ihan... Mitä mun pitää tehdä sille? Mitä? Mitä? Ei! Mä panikoin. Siis sen päälle voi hypätä. Vitun eeppistä. Saata. Vittu! Noni, nyt me pystytään siihen. Eeppistä sittiä. Niinku ihan oikeesti, toi oli taas se Major League. Ei vittu. Mä painoin väärää nappila. Ihan sama, tehdään se uudestaan. Se oli niin eeppistä. Niin, yritit pomppia meidän päälle, mutta nyt me pompittiin sun päälle, vittu. Ime. Niinku Crash Team Racingissä todettiin aina sanoa. Ei! Apua. Noni, elikkä mitäs tää pitäis tehdä? Elikkä ekaks mennä tähän tietysti, joo. Noni, ja siitä saatiin checkpointti. Okei, se tehtiin tolleen. Kiva homma. Ja nää kyllä oikeesti pitenee, nää mapit tässä, kun tää peli etenee. Ei, se oli huono. Erittäin huono. Noni. Elikkä, mitäs tää pitäis tehdä? Aha, siinä pitää odottaa enemmän kuin vähän se. Elikkä, tää on taas tätä putslettamista. Elikkä... Voi vittu nyt ihan oikeesti tätä, lopettakaa. Okei, ei noin. Okei, nyt! Oh. Ei jos ollu lähellä, vittu. Melkein työnnyn pois, mutta en ihan. Ja täällä ollaan. Started from the bottom, now we're here. Ja no niin, otetaanpa se siitä. Voi vittu hyppysammakko, saatana. Hanki nyt vittu elämä.
Sä oot ihme. Mitä vittua? Ei se nyt noin tapahtunut viimeksi. Epäreilu. Ehkä mun vaan pitäis antaa se hypätä mun yli ja... mennä vaan. Jättää se omiin oloihinsa. Raukka on saanut ihan tarpeeksi flakkia muutenkin. Ja se pitää talloa. Tallo se vitus salamanteri, saatana. Ei vittu mitä kusetusta. No voi jumalauta. Noni, yritä. Noni, hyvä. Kiitos tästä. Noni, me teimme sen. Onneksi. Tässä pitää kyllä keskittyä. Ja päästiin bonusleveli, jes. Vähän Karvakylän Pamela. Bonus round. Mä katsoin, että sulki jotain bonus. Mä en tiedä miksi. Vähän Pamela Andersonia rauhoittamaan tätä intensiiviä toimintaa. No niin. Yksi boksi, kaksi Voi vittu. No niin. Yksi boksi, kaksi boksi, kolme boksi. Okei, miksi mä lennän tosta koko ajan pois? Mä en ymmärrä. Niinku ihan oikeesti, miksi? Yksi boksi, kaksi boksi, kolme. Okei, me ei oteta näitä kaikkia, haista paskaa! Mitä vitussa? Mä haluun nähdä, kun joku tekee ton. Ihan mahotonta. Ihan vitun mahotonta. Mut joo, siinä on taas meidän Pamela. Mä keksin tähän muuten ihan... se uniikki räppi. Mä keksin siihen hienot sanat. En halua tapella, vaan Crashia pelata. Crashin tyttöystävä on Karvakylän Pamela. Ja sit siellä vähän tuolla cheekkiin loppuu. Mä keksin toi yksi kerta, kun mä olin mun kaverin kanssa. Mä olin se, ei vittu, toi on niin paska, että se on niin hyvä. Mut joo. Katsotaan nyt sitä ja... käytetään tämä näkynyt hyväksemme ja mennään tallentamaan. Ei vittu. Mä haluaisin nähdä, kun joku oikeesti niinku... suomalainen räppäri tekisi jotain... videopeliräppiä. Niinku, kyllähän Uniikki teki, mutta se ei ole räppäri, se on regelaulaja. Melkein sama asia. Paitsi, että ei ollenkaan. Kummassakin on enemmän sellaista... outoutta kuin tavallisessa laulussa, mutta ei se nyt muuten. Ai niin joo! Tää oli fysiikka! Apua! Mä en osannut odottaa tuota nyt. Noni, pysyppä siinä. Hoi! Noni. Ja elämä, hyvä homma. Vitsi, jos tähän tulisi tollanen vitu hyppysammakko, se olisi vitun vaikeeta. Okei, mitä toi aikoo tehdä? Mitä Okei. Se pomppii noitte yli. Voinko mä hypätä sen päälle? Voin. Pelintekijät on silleen, vittu tästä tulee vaikeet, kun me heitetään siihen toi vitun lisko, ja mä vaan tallon sen ja on silleen, joo, zero fucks. Ja tää on hauska, kun Crash vaan vittu talloo joka ikisen vihollisen, mikä on sen tiellä, se on vittu murha beast. Oi, tossa olisi varmaan ollut jotain tosi hienoa. Veikkaisin. Ei! Mitä mä teen? Mä haluaisin hypätä sen päälle. No niin, nyt mä... ei! Vittu! Come on! Okei, mä teen sen. Quick save voimalla. Mitä Okei, se ei kyllä ollut tarkoitus. Ei! Melkein. Nyt se menee. Ei! Mähän teen sen vittu. Vaikka vittu, kuinka kauan veis? Noni, hyvä. Se on vittu Crash-omput. I've got 20 pumppa hedelmää taskussa. Man. I don't even English. Mutta joo, siitä päästiin tämäkin mappi läpi, mikä tämän nimi nyt sit olikaan. Tuolla toi muuten Cortexin saari. Se on kiva. No oli varmaan kaikki siitä bonusroundista mä veikkaan, koska
kyllä siellä taisi olla jotain yli 10, mutta kyllä ne mun mielestä olisi ne bonusroundin pelkästään. Mutta joo, siinä olikin sitten tämän päivän jaksoa. Ensi kerran me mennään näköjään onkin vitu kirkkoon, koska toi näyttää ihan oikeasti joltain vitun paavin hatulta. Mut joo, tämä oli siis The Lost City. Ja seuraavalla kerralla me mennään Temple Ruinsiin, mutta sitä ennen toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Jos tykkäsit, jättäkää toki tykkäys ja eipä siinä muuta kuin, että ensi kertaan todella tavataan. Moikka!